Va, mena, mena, mena. Com? No puhki on aina mennä vaan. Ei vittu.
Ei! Ei, tuu vai! Va. Pidä, pidä! Kaveri on ihan puhki. Se on hapoilla, anna mennä vaan. Vaa! Yllä yllä. Ei tuu, ei tuu! Vaan mene, mene, mene! Hieno kakkonen! Siihen jää! Hyvä, Joha! Älä, älä! Hyvä ajaa! Kaks munaa hyvä. Vaa. Pa video chama